No niin, moi. Elikkä nytten aloitettiin Growtopia. Elikkä nyt tehdään nimi. Eli tuon 100 tästä niin. Ja nyt aletaan ihan normaalisti hakkaamaan. Tästä kaikki. Ja meillä ei ole mitään niinku aloitetta tässä. Ja on nyt pelata tällaista. Vaikka saa kuitenkin donata, jos haluaa. Ja sitten tällaista. Ja sitten kun me ollaan saatu tuo määrä tuo 50 gemiä, lukitaan tää maa. Aletaan farmaamaan. Jee, level 2. Joo. Tää alkoi ehkä tässä Growtopissa saattaa olla vähän hias, mutta en usko, että se meitä lannistaa. Nyt voitais ottaa kasvamaan. Joo. Jee. Olemme pelanneet 7 minuuttia. Growtopiaa. Okay. This account was created 15 päivää sitten. En kyllä muista, että oltais tehty 15 päivää sitten. Kyllä tehtiin se ihan tänään. En mä tiedä. 10 gemiä vasta. Tässä menee oma aikansa. On musta ihan hyvä taktiikka tässä Growtopissa, miten mä niinku rikastun tässä. Mulla on aina ollut taktiikkana, että mä vaan niinku säästän 1000 gemiä vaikka. Sitten mä nostan niinku 200 seedpackkejä. Jos mä vaikka teen jonkun housenterasseprojektin, niin se on hyvä tärkeä osa sitä. Mutta en usko, että mä saan niinku 10, niinku enemmän kuin 10 kivisiiviä siitä. Tästä mä ostan vaan 50 seedpackkejä. Jei, achievementti. Joo. $12 gemiä. 12. Tää on enemmän kuin 12. Nyt kasvatetaan taas. Sitten mä voin sitä pari doorsia tietysti. Näin. Nyt kun olemme tehneet tuon 14 gemiä. Yes! Ei, liian korkea. Noin. Yhdestä viedä. Ja loput vaan kasvaa. Joo. Joo, että nyt meni yli omalta. No. Jos joku kysyy sitten, että miksi mä hakkaan tätä maata tälleen tästä alueelta, on sen takia, että jos mä en hakkaisi tätä, niin jotkut niinku noobit tulisi sille hakkaan ja mä pilaan sun maata tolla. Niin se ei oo kovin kivaa, jos tiedätte mitä tarkoitan. Just se vierä. Eli jos tuohon tulee se lukko.
se niinku tulee näin. Kyllä. Niin joskus sitten, kun olen vähän rikkaampi, minä teen ison Donatellaan. Mun mielestä tää Growtopia on ehkä vähän liiankin niinku koukuttava peli. Growtopian kyllä kyllästyy aika helposti. Mä en pelannut vuoden Growtopiaa. Pian vuoden tauon, pelaan taas 2 vuotta Growtopiaa, pelaan pian jonkun vuoden tauon. Niin. Joo. Semmonen on minun Growtopia pelailu. Niin mä oon tänne ylös. Noin. Mulla on 6 nousee laittaa nää nyt kasvamaan. Onko tii? Krappisen, joo. Nyt Happy Jouplakue. Mä pyydän yhdistää näitä kahta. Joo. Tuosta tehdään taas vähän oisidei. Ootas oikeastaan tästä. Tuohon asti vaikka. Tässä enää kauan. Mulla saattaa ehkä niinku nytten kun mä en jaksa enemmän kuvailla. Mulla on vähän enemmän intoa kuvailla. Mulla saattaa tulepa 2-3 videopäivässä. Nyt alkaa ihmetellä, sitten suokka tulee 4 videopäivässä, koska nyt mä en jaksa oikeasti kuvata. Ja mä voisin alkaa nyt tuohon ton oven ja joo, kyllä mä tiedän. Tuohon. Otan tähän vaikka 0,64. Tänne 46. Tänne. Tonne. Noin. Ja tähän 0,46. Tähän 64. Ja tähän takas. Toimiks? Joo. Hyvä. Siili. Tulispa siitä tussi. Hei. Mitäköhän grab? No, mä kannatan pian. Mä käyn tuolla pikissä. Katsomassa. Mitä voi tehdä Grappisingistä? Kaksi. Joo. Grappising. Mitä tuosta voi tehdä? No kiinnostaa. Ei. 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 Ei tuotakaan. Enkä tuota. Ei. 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 Mitä tästä voi valmistaa? Ei.
Mitä näihin tarvii? Leopard leggingsit, ne on vähän hienot. Joo. Ei me noita ehkä saa tehtyä. Joo, mennäänpä takas tonne meidän maahan. Katsotaan, että onko ne aika kasvanut. Tämä krappusin. 2 siikiä, yes. Hakataan lisää maata kohta, että saadaan lisää siitä. Yes. Ei, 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 älä tule. Älä riko, please. Ei. Urpo. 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 Onko niin pieni levu näin? Mikä kiusaat mua? Onko niin pieni levu? Älä. Että rikoon näitä sitten. Hakkaa sua. Ei. No, me joudutaan tehdä kuitenkin uusi maa.